Monet aikamme keskustelut tekoälystä ovat rakentuneet yhden hyvin syvälle juurtuneen oletuksen varaan. Ihminen vastaan tekoäly, ihmisen älykkyys vastaan koneen älykkyys, ihmisen luovuus vastaan koneen luovuus. Kun asetelma rakennetaan näin, ei ole ihme, että monet alkavat pelätä uutta teknologiaa. Jos tekoäly todella on ihmisen kilpailija, seuraava looginen kysymys kuuluu, mitä tapahtuu, kun kilpailija osoittautuu meitä älykkäämmäksi? Olemmeko synnyttämässä jonkin sortin Frankensteinin hirviötä? Silloin syntyy visioita teknologisesta singulariteetista, jossa tekoäly alkaa kehittää itseään yhä nopeammin, kunnes ihminen ei olekaan enää kehityksen huipulla, vaan sen este. Ihmisestä tulee vain yksi evoluution välivaihe, kuin muurahainen, joka olemassaololla ei ole enää merkitystä uuden älykkäämmän lajin näkökulmasta. Minä kutsuisin tätä eräänlaiseksi teknologiseksi darwinismiksi. Se on ajattelutapa, jossa teknologia nähdään lähes omalakisesti kehittyvänä voimana, joka syrjäyttää lopulta myös oman luojansa. Mutta kristillinen ihmiskuva lähtee täysin toisesta suunnasta. Raamatun mukaan ihminen luotiin Jumalan kuvaksi. Hänelle annettiin kyky ajatella, luoda, suunnitella ja kehittää. Hänelle annettiin tehtävä viljellä, varjella ja hallita luomakuntaa vastuullisesti. Tässä näkökulmassa teknologia ei ole ihmisyyden vastakohta, se on ihmisyyden ilmentymä. Vasara on käden jatke, teleskooppi on silmän jatke, tietokone on muistimme ja laskentakykymme jatke, ja tekoäly on ajattelumme jatke ja sen avuri. Teknologia ei synny tyhjästä, se ei ole luonnonvoima, joka alkaa itsestään tavoitella maailmanherruutta. Jokainen algoritmi, jokainen mikrosiru, jokainen robotti ja jokainen kielimalli ovat ihmisen luovuuden työn ja suunnittelun tulosta. Siksi en näe tekoälyä ihmisen kilpailijana. Näen sen yhtenä uutena työkaluna siinä pitkässä kertomuksessa, jossa ihminen on vuosituhansien ajan laajentanut omia kykyjään. Ensin lihasvoimaansa, sitten liikkumistaan, sitten näkyään ja kuuluaan, sitten muistiaan ja laskentakykyään, ja nyt myös kykyään käsitellä tietoa ja ajatuksia. Se ei syntynyt yhden neron eikä yhden hullun päähänpistona. Se on vuosituhansia kestäneen ihmiskunnan kollektiivisen tiedon, kokemuksen ja luovuuden hedelmä. Siksi se on kuin peili, joka heijastaa vain takaisin meidän omaa kykyämme jakaa ajatuksiamme luonnollisella kielellä. Se on pohjimmiltaan tilastollinen kielimalli ilman tietoisuutta, vapaata tahtoa tai käyttäjästään riippumattomia tavoitteita. Ilman näitä ominaisuuksia sillä ei voi olla myöskään omaa uteliaisuutta. Ja ilman uteliaisuutta se ei välitä yhtään mistään. Vaikka se voisi käsitellä faktoja ja arvioida niiden todennäköisyyttä, se ei lopulta välitä siitä, mikä on totta ja mikä ei. Vain ihminen välittää ja vain ihminen voi kouluttaa tekoälyn välttämään hallusinointia ja virheellisen tai vaarallisen informaation edistämistä. Ja vain ihminen voi edelleen käyttää kriittistä arviointikykyään tekoälyn vastausten hyödyllisyyden punnitsemiseen. Se voi myös näyttää luovalta, mutta sen luovuus perustuu vain jo olemassa olevan ihmisen luovuuden jäljittelyyn. Mitä omaperäisempiä ja luovempia ideoita se sitten esittääkin, se on yleensä seurausta käyttäjänsä luovista ja omaperäisistä kysymyksistä. Oikein käytettynä se ei siis toimi ajattelumme ja luovuutemme korvaajana, vaan sen rikastuttajana ja monipuolistajana. Todellinen kysymys ei siis ole, syrjäyttääkö teknologia ihmisen. Todellinen kysymys on, millainen ihminen teknologiaa käyttää. Jos unohdamme, mitä ihminen on, myös teknologia alkaa näyttää uhkaavalta. Jos näemme ihmisen vain sattumanvaraisten naturalististen prosessien sivutuotteena, alamme väistämättä nähdä myös hänen keksintönsä samalla tavalla. Kun kadotamme näköpiiristämme luonnon älykkään suunnittelijan, alamme kadottaa horisontista myös älykkään suunnittelijan nimeltä ihminen. Mutta jos muistamme, että ihminen on edelleen vastuullinen toimija eikä omien työkalujensa passiivinen sivustakatsoja, tekoäly ei ole uusi isäntä, se on vain uusi väline. Kristillisen ihmiskuvan mukaan ihminen ei ole evoluution sattumanvarainen välivaihe, jonka jokin älykkäämpi elämänmuoto olisi syrjäyttämässä. Jumala ei antanut maan hallintavaltaa koneille, vaan ihmiselle. Teknologia voi laajentaa ihmisen kykyjä, mutta se ei korvaa ihmisen kutsumusta eikä vastuuta. Ihminen on Jumalan kuvaksi luotu olento, jonka tehtävänä on käyttää tietoa, viisautta ja teknologiaa vastuullisesti, ei ihmisyytemme korvaamiseksi, vaan toteuttaaksemme sitä entistä paremmin. Ajatellaanpa hetki ihmiskunnan historiaa. Jokainen merkittävä teknologinen harppaus on herättänyt pelkoa siitä, että ihminen menettää jotakin olennaista. Silti historia kertoo aivan toisenlaisen tarinan.
Aura ei tehnyt ihmisestä tarpeetonta, se vapautti hänet käyttämään enemmän aikaa muuhun kuin pelkkään ravinnon hankkimiseen. Painokone ei tehnyt ihmistä tyhmempiä, se teki tiedosta saavutettavaa miljoonille ihmisille. Höyrykone ei vienyt ihmiseltä hänen arvoaan, se vapautti valtavan määrän ihmistyötä raskaasta ruumiillisesta puurtamisesta. Tietokone ei korvannut ihmisen muistia, se laajensi sitä. Internet ei korvannut ihmisten välistä kommunikaatiota, se laajensi sitä koko maapallon laajuiseksi. Ja nyt tekoäly voi vapauttaa yhä suuremman osan mekaanisesta ajattelutyöstä, jota ihminen voisi käyttää enemmän aikaa siihen, mikä tekee hänestä aidosti ihmisen. Kristillisestä näkökulmasta tämä ei ole ihmisyyden loppu, se voi olla yksi askel kohti sitä ihmisyyttä, jota varten meidät alun perin luotiin. Luomiskertomuksessa ihminen ei ollut orja. Häntä ei luotu tekemään loputtomasti raskasta pakkotyötä eikä taistelemaan jatkuvasti nälkää, sairauksia ja köyhyyttä vastaan. Hänet luotiin vapaaksi olennoksi, joka viljelee, varjelee ja kehittää luomakuntaa Jumalan edustajana. Syntilankeemus toi mukanaan kirouksen, kivun, kuoleman ja raskaan työn. Mutta teknologian historia on samalla myös kertomus siitä, kuinka ihminen on vähitellen oppinut lievittämään näitä langenneen maailman seurauksia. Lääketiede vähentää sairautta, maatalous vähentää nälänhätää, rakennustekniikka suojaa luonnonvoimilta, automaatio vapauttaa ihmistä raskaasta työstä. Ja tekoäly voi vapauttaa ihmisen yhä enemmän mekaanisesta tiedonkäsittelystä luovempaan ja merkityksellisempään toimintaan. Tämä ei olisi ensimmäinen kerta historiassa. Vielä 1700-luvulla valtaosa ihmiskunnasta työskenteli pelloilla. Teollinen vallankumous vapautti valtavan määrän työvoimaa maataloudesta mahdollisti sen siirtymisen tehtaisiin. Kun tehtaat myöhemmin automatisoituivat, yhä useampi siirtyi palveluammatteihin, koulutukseen, tutkimukseen, terveydenhuoltoon ja muihin asiantuntijatehtäviin. Tänään tekoäly ja robotiikka, itseohjautuvista autoista humanoidirobotteihin, ovat johtamassa meitä jälleen uuden historiallisen murroksen keskellä. Monet näkevät tässä ennen kaikkea uhkan. Minä näen siinä myös mahdollisuuden. Ehkä olemme siirtymässä kohti yhteiskuntaa, jossa ihmisen ei tarvitse käyttää suurempaa osaa elämästään mekaaniseen, toistuvaan ja fyysisesti kuormittavaan työhön. Sen sijaan hän voi käyttää enemmän aikaa siihen, missä ihmisyys parhaimmillaan ilmenee: ajatteluun, luovuuteen, oppimiseen, ihmissuhteisiin, taiteeseen, tutkimukseen ja uusien ongelmien ratkaisemiseen. Tämä ei tarkoita työn loppua, se tarkoittaa työn muuttumista. Kristillisestä näkökulmasta tämä on kiinnostava ajatus, sillä Raamatun ensimmäisillä sivuilla ihmistä ei kuvata koneenomaisena suorittajana eikä orjana. Hänet kuvataan luovana ja vastuullisena olentona, joka nimeää, tutkii, viljelee, varjelee ja kehittää luomakuntaa Jumalan edustajana. Ehkä teknologian syvin tarkoitus ei olekaan korvata ihmistä, vaan vapauttaa ihminen yhä enemmän toteuttamaan juuri sitä alkuperäistä kutsumustaan. Mutta tässä kohtaa kristillinen näkökulma tekee vielä yhden ratkaisevan eron. Vaikka uskon teknologian voivan laajentaa ihmisen kykyjä enemmän kuin osaamme vielä kuvitellakaan, en usko sen olevan ihmiskunnan pelastaja. Teknologia voi auttaa meitä näkemään kauemmas, se voi auttaa meitä elämään jopa pidempään. Se voi auttaa meitä ajattelemaan tehokkaammin. Se ei voi opettaa meitä rakastamaan. Se ei voi antaa anteeksi. Se ei voi vapauttaa meitä ylpeydestä, itsekkyydestä tai synnistä. Kristillisen uskon mukaan ihmisen syvin ongelma ei ole rajallinen älykkyys, se on rikkoutunut suhde Jumalaan. Siksi evankeliumi ei julista, että ihminen pelastuu rakentamalla yhä älykkäämpiä koneita. Se julistaa, että Jumala tuli itse ihmiseksi, jota ihminen voisi jälleen elää yhteydessä luojaansa. Juuri tässä kristillinen toivo eroaa sekä teknopessimismistä että teknoutopismista. Emme pelkää teknologiaa, emmekä myöskään pane toivoamme siihen. Toivomme on Kristuksessa. Silti uskon, että teknologialla voi olla oma paikkansa Jumalan suunnitelmassa. Kristillinen perinne on puhunut ihmisen kutsumuksesta kasvaa yhä enemmän Kristuksen kaltaisuuteen. Tätä on kutsuttu jumalallistumiseksi, teosikseksi. Se ei tarkoita, että ihmisestä tulisi Jumala, vaan että hän oppii yhä paremmin heijastamaan Jumalan viisautta, rakkautta ja pyhyyttä. Teknologia ei voi toteuttaa tätä muutosta. Se voi parhaimmillaan vapauttaa ihmiselle enemmän aikaa, enemmän mahdollisuuksia ja enemmän välineitä toteuttaa sitä kutsumusta, johon hänet alun perin luotiin. Ehkä teknologian korkein tarkoitus ei ole tehdä ihmisestä koneen kaltaista. Ehkä sen korkein tarkoitus on vapauttaa ihminen olemaan entistä enemmän ihminen. Ja juuri siksi tekoälyn aikakauden tärkein kysymys ei ehkä olekaan, kuinka älykkäiksi koneet tulevat, vaan kuinka viisaiksi me ihmiset kasvamme.
Kiitos, jos huomioon tänne asti. Tämän videon tekeminen on ollut minulla myös käytännön esimerkki juuri siitä, mistä olen edellä puhunut. Vaikka tekoäly auttoi minua käsikirjoituksen kirjoittamisessa, digitaalisen kaksoisvalintojen luomisessa ja videon visualisoinnissa havaintokuvien avulla, sen sanoma, näkökulma, valinnat ja kokonaisuus eivät syntyneet tyhjästä koneen omasta tahdosta. Ne syntyvät ihmisen, eli tässä tapauksessa minun, Samuel Tuomisen, kysymyksistä, ajatuksista, arvoista ja luovasta ohjauksesta. Tekoäly ei siis poista ihmistä luovan toimijan roolista. Se pikemminkin siirtää luovan työn painopistettä käsin tekemisestä idean ohjaamiseen, valintojen tekemiseen, arviointiin ja kokonaisuuden rakentamiseen. Tällaisen teknologian avulla yksittäinen ihminen voi tehdä asioita, joihin olisi aikaisemmin tarvittu kokonainen pieni tuotantoryhmä käsikirjoittajasta ja ohjaajasta, lavastajaan, kuvittajaan ja editoriin. Juuri siksi tekoälyn luovuus ei ole ihmisen luovuuden korvaaja eikä sen kilpailija. Se ei väistämättä syrjoita ihmistä, vaan voi antaa hänelle eräänlaisen ylennyksen. Rakentajista voi tulla arkkitehti, näyttelijästä ohjaaja ja yksinäisestä sisällöntuottajasta oman pienen virtuaalistudionsa vetäjä. Oikein käytettynä tekoäly voi olla ihmisyyden ilmentymä, väline, jonka avulla ihminen voi ajatella, luoda ja kommunikoida entistä laajemmin. Nämä avatar-hahmot ovat toki vielä varsin keskeneräistä teknologiaa, eikä tämä siksi ole 100% tarkka digitaalinen jäljennös siitä, miltä näyttäisin kameralle esiintyessäni. Mutta itse nautin juuri tämän kaltaisesta luovasta työstä. Jos pidit myös sen katsomisesta, muistahan tykätä, kommentoida ja tilata kanava. Se auttaa kanavaa kasvamaan ja kertoo minulle, että tällaisille pohdiskeleville videoille on tilausta uuden teknologian nostamien toiveiden ja pelkojen aikakaudella. Uuden teknologian nostamien toiveiden ja pelkojen aikakaudella. Ei video loppuja, koska mä liikutan edelleenkään siellä.